Tässä. Kuka olet? Mä oon Vanni-Laura Patanen, 27 vuotta, helsinkiläinen opiskelija. Miksi valitsit juuri AV-alan? Mä oon pienestä pitäen tykännyt piirtää ja tehnyt sarjakuvia muun muassa nuorena paljon. Ja sitten lukion jälkeen lähdin hakemaan just graafista suunnittelua. Sitten tuli pamaus ja olin töissä ja yhtäkkiä olinkin sairaslomalla ja kuntoutustuella ja poissa kaikesta maailmasta. Ja sitten kun lähdin uudestaan opiskelemaan, niin löysin itseni samalta tieltä, minne olen aikoinaan lähtenyt AV-puolelta. Mitä teet valmistumisen jälkeen? Mä pyrin nyt Metropolia-ammattikorkeakouluun lukemaan graafista suunnittelua lisää. Sitten mä teen töitä myös Voimisteluliitolle. Teen vapaaehtoistyötä nuorten mielenterveyssairaan Jeesille ja tuonne Sospit-säätiölle Miellyttömälle valolle. Katsotaan, jos saisi jotain freelance-toimintaa. Tai se on alkanut jo, niin toivottavasti se jatkuu myös. Ja toivottavasti pääsisin sinne kouluun. Sitten sä oot käynyt presidenttiä Sauli Niinistöä haastattelemassa. Millainen kaveri se oli? Ja kerro vähän lyhyesti, mitä sä siitä kysyit sitten. Sauli Niinistö oli mulle positiivinen yllätys. Mä en ole ihan ollut hänen suurin ihailija. Hän kuunteli oikein tarkkaavaisesti kysymykset. Se oli tällainen Ohjaamo Helsingin nuorten tilaisuus, jossa Ohjaamoa juhlistettiin, jolloin nuoret meitä oli sellainen 7-8 henkilöä, pääsi kyselemään Sauli Niinistöltä sitten tälleen ihan siinä keskenämme. Mä kysyin nuorten työllistymiseen liittyviä kysymyksiä, vähän sitä, että minkä takia niin kun, työllisyys ei niin kannata Suomessa, että samat rahat saa Sossusta tai Kelasta tai kuka mistäkin. Se ei innosta menemään sinne töihin, kun tuntuu, että siitä ei saa sellaista kohtuullisen kokoista korvausta, että edelleen joutuu tuilla pärjäämään, vaikka olisit töissä aamusta iltaan asti. Mä myös halusin erittäin niin kun, alleviivata sitä, että kun mä itse olen osatyökykyinen tällä hetkellä, niin miten se harppaus siitä osatyökykyisyydestä ja mahdollisesti kokonaan työkyvyttömyydestä siihen työllistymiseen niin on tosi iso, että sä et pysty tekemään osatyöllisenä töitä ja saada esimerkiksi osa rahaa tuista, vaan sun pitää olla joko täysin työllistetty tai sitten saat kokonaan työelämästä pois. Joo, eli siis sanoiko se niin ihan suoraan vastausta siihen, vai oliko se sellainen peruskiertelevä poliitikko? Se oli vähän kiertelevä siinä. Se alkoi puhua, että on ollut 90-luvulla lamaa ja nyt on taas lamaa ja kyllähän työllisyyden pitäisi kannattaa, mutta en mä kyllä saanut ihan sellaista suoraa vastausta, mitä mä olisin toivonut. Olet kuulemma saanut töitä. Mistä olet saanut töitä ja mitä teet siellä? Mä teen Voimisteluliitolle graafisen alan töitä aina kun heillä tuntuu tarvetta sille. Ja sitten mä myös kirjoitan heille muutamia artikkeleita aina kuukaudessa sinne Voimisteluliiton sivuille. Tein muun muassa kun nyt oli Espoossa, oli rytmisen voimistelun maailmancupin osakilpailut, niin tein sinne käsiohjelmat ja sitten vielä näytökseen käsiohjelmat. No. Olet myös ollut paljon vapaaehtoistyöntekijänä. Missä olet ollut ja mitä teit niissä kautta siellä? Mä oon ihan nuoresta asti ollut voimistelupiireissä tuolla Helsingin Kotkissa ja Elisellä, voimisteluseura Elisessä. Niin kun voimistelujuttuja ollut valmentamassa ja tuomaroimassa ja muuta, mutta nyt viimeisimpänä on se, että mä oon just tehnyt tolle nuorten mielenterveyssairaan Jeesille, tehnyt heille erilaisia tällaisia monisteita ja kaavioita ja muita. Ja sitten Sospit-säätiön kautta Mielettömälle valolle tehnyt myös. Joo, mä olen niissä kanssa. Mä kuuntelin sen muuten yksi päivä just uudestaan sen haastattelun. Joo. Meni vähän kyllä penkiä. Joo, nyt mä oon tekemässä niin kun, tällaisena vapaaehtoistyön nimikkeellä kokonaan ton Mielettömän valon Maailmakylässä festari viestintäkampanjan. Se on iso juttu tulos nyt toukokuussa.
Olet ollut paljon niin sellaisissa tilanteissa, kuten poliitikkojen roast. Miten otat tällaiset tapahtumat vastaan ja onko paineita? En mä tiedä, onko paineita, sikäli kun mulla ei tarvitse kenenkään oikeastaan mitään todistaa. Jos mä jotain todistan, niin mä todistan sitä, että mä oon ollut sairas ja vaikeissa tilanteissa, niin se ei sillä lailla niin painosta. Mutta niin kyllä mä ne otan tärkeinä juttuina vastaan. Mielellään on mukana, mutta kyllä mä niistä saan itselleni sillä vähän kuumotusta aikaan, kun mä alan miettiä, että mitä mä taas keneltäkin kysyn ja muuta. Että muut ihmiset ei niinkään aseta mulle paineita, mutta mä asetan itselleni aika kovat vaatimukset. Mulla olisi ainakin ihan hirveät paineet kaikki, jos mun pitäisi jollekin niin, olla se hosti siellä, niin kuin sullakin oli. Mä en tiedä, miten se pystyisi. Joo, mä aika paljon niinku, ehkä se on se hyvä puoli, mutta se on myös se ongelma, että mä asetan itselleni kovat vaatimukset niissä. Että muille ehkä riittäisi vähempikin, mutta mä haluan tehdä ne täysillä. Niin, eli sä oot tottunut olemaan enemmänkin kameran edessä kuin takana? Joo, mä tykkään sivusta seurata monia tilanteita kyllä ja olla sillain, mutta mulla on myös aika vahvat mielipiteet ja mä oon aika suullasi henkilö sit niin kuin loppujen lopuksi, että jos jotain tapahtuu ja se mun mielestäni on esimerkiksi epäoikeudenmukaista jollekin toiselle, niin kyllä mä siihen puutun ja menen sitten siihen tilanteeseen ja sitä kautta mä oon sitten päässyt myös näihin isompiin juttuihin, että kun mut on sieltä bongattu, että tuolla on asiaa, mitä se haluaa sanoa. Ihan mun mielestä oikea asenne. Harva uskaltaa avaa suuntaansa nykyään. Mites se sun räppääminen nyt, että onko sekin vielä ajankohta? Se on vähän jäänyt. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että mun elämä on nyt mennyt puoli vuotta niin hyvin, kun mä oon ton Eskon kanssa ollut, että mulla ei ole ollut aihetta kirjoittaa tällaisia kantauttavia räppejä, vai mistä se johtuu, mutta se on vähän jäänyt. Mä välillä kuuntelen niitä ja sitten, tai mulla on herätyskellona, mulla on yhden räpin se tausta biitti soimassa, niin sitten mä alan räppää sitä aina aamulla, kun mä herään. Mutta uusien räppien kirjoittaminen on nyt vähän jäänyt. Niin ei ole Paleface soitellut perään? Ei ole hirveästi soitellut kyllä. Se on kumminkin soitellut? Ei ole soitellut. Millaisena näet tulevaisuuteen? Tai niin kuin miten kautta millaisena näet tulevaisuudessa? Kyllä mä toivoisin, että mä graafiselle alalle ja mieluiten järjestöpuolelle ja ehkä viestintään työllistyisin. Mä tiedän, että mä oon ainakin vielä toistaiseksi osatyökykyinen, en ole täysin työllistymismahdollinen, miten se sanotaankaan. Mutta kyllä mä uskon, että muutaman vuoden kuluessa mä oon hyvinkin siellä työelämässä. Siis mä toivon, että mä menen nyt tosissaan Eskon kanssa hyvin, että tästä jotain tulisi ja hän on muuttamassa Helsinkiin ja ollaan yhteistä kotia laittamassa ja muuta, että kyllä mä uskon, että tulee tällainen perhe-elämäkin jossain vaiheessa vastaan. Hyvä homma. Pidän peukkuja sille, että kaikki kääntyy hyvin päin. Minä just kysyä, että onko te miettinyt. Joo, kaikenlaista mietitty. Se oikein tähän haastatteluun kuuluu se yksityis. Joo. Mutta oli tässä. Yes. Mä kiitän. Kiitos.